Kärpät HPK-ottelun lehdistötilaisuuteen. Takana tapahtumaan rikas ja värikäs ilta. HPK:lle 2 sarjapistettä Oulusta. Päävalmentaja Antti Pennanen, kommentit illan ottelusta. No joo, kova peli eilen ehkä molemmilta laadukkaampi peli, mitä tää oli, mutta ylpeä tosta meidän joukkueesta sillä, että tullaan yötä myöten bussilla tänne ja sit tulee tommonen esitys, tommonen puolustuspelitaistelu ja alkuun heti pahin mahdollinen lähtö täällä Oulussa, että ekaan 12-13 minuuttia, niin 7 minuuttia siihen jäähyä, joudut sen siitä tappaa, mutta pelaat oli laittanut itsensä hienosti valmiiksi ja me oltiin kyllä valmiita siinä alussa ja pelaajia tippui matkalta ja sekin aina vaikuttaa, ja sitten kun kaikki on ylivoimapelaajia, jotka vielä tippuu, niin siitä huolimatta saatiin se ylivoima maali siihen. Mutta kova luonnetta osoitti joukkue, oli tosi sitkeä ja tämä oli hieno kokemus, ja tämmöinen kokemus, mitä tähän kohtaan kaivataan noille pelaajille, niin se meitä yhdistää. Ylpeä joukkueesta, ei muuta, kiitos. Kiitoksia. Sitten Kärppienpää vastuuvalmentaja Mikko Mannerolle, hyvä. Joo. Tiukka peli niin kuin eilenkin ja tällä kertaa eilen rynnäs vei pitemmän korre ja tällä kertaa alarmi vei pitemmän korre, että muuten kyllä oli hyvä työmäärä joukkuessa mutta HPK ansaitsi voitto. Kummallakin joukkueella 5 ottelua 8 päivään. Otetaan vielä lyhyet kommentit tästä räväkästä liigastartista, minkälaisia ajatuksia se on Hämeenlinnassa herättänyt? No ei siinä siis se, että se sitten pelataan noin, miten on, ja se tietenkin, että on heti tämmöinen pitkä matkustaminen Oulu takaisin, niin se aina vähän syö, mutta eiköhän se ole kaikille sama. Mä en tiedä, miten ne ohjelmat menee, mutta pelataan niin kuin on sanottu, sehän on ihan mukava. Entä Mikko? Hienoa, kun on paljon pelejä. Sepä siitä. Me päästämme sitten muun median ääneen. Kiitoksia herrat tästä. HPK:lle turvallista kotimatkaa ja tsemppiä jatkoon. Hyvä.